Moro. Eli tänään mulla on nyt tämmönen 52-volttinen, 21-amperituntinen kiinalainen akku. Eli tää on tosiaan tosta BBSHD tommosesta kitistä, eli sä voit tehdä normipyörästä, voit tehdä sähköpyörän. Ja tää on tavallaan se akku, mikä siinä tulee. Tää on aika iso kumminkin. Ei ihan, en saa niinku näkyviä, mutta tää on suhteellisen iso. Ja tosiaan 52 volttia 21 amperituntia, se pitäisi olla ruudulla näkyvän numeron verran, mutta mä haluan selvittää, että kuinka paljon se on, joten mä oon ostanut tämmösen mittarin, eli tää periaatteessa pystyy mittaamaan sen todellisen niin kuin kapasiteetin, mitä se niin kuin on. Joten laitetaan tää kiinni ja aletaan mittaamaan. No niin, eli laitetaan toi päälle. Töpselin seinää. Leikitään, että toi on täynnä. Ja tosiaan tästä sitten näistä vivuista aletaan säätämään tuota vastusta. Mä haluaisin noin 2 ampeerin loadin siihen laittaa. Tässä on tämmönen pieni daili, tällä voi onneksi vielä säätää, mutta se näyttäisi nyt olevan tasan 2 ampeeria. Ja sitten kun toi lämpötila nousee tohon noin suurin piirtein 40 paikkeille, niin toi tuuletin tuossa alkaa pyörimään ja se sitten alkaa haihduttaa paremmin sitten lämpöä. Eli tosiaan toi akku on nyt tossa kiinni ja se alkaa sitten tyhjenemään tuossa pikkuhiljaa. Ja tässä näkyy toi vastus, noin 25,4 ohmia, ihan jees. Ja tässä sitten näkyy noi wattitunnit ja tuossa näkyy paljonko amperitunteja on sitten. Mä halusin tommosen suurin piirtein 2 amperin rasituksen, koska se on niinku tavallaan se on niin pieni rasitus, että sillä pitäisi tämän akun kestää todella ja saada niinku se optimaali täys kapasiteetti. Joo, eli tosiaan unohdin kuvata sen lopun tosiaan siitä, mutta tässä on se kuva, niin aika hyvin lähti melkein koko kapasiteetti, sanoisin. Musta tuntuu, että toi BMS ihan silleen snadisti aikaisemmin katoffaa, se on ihan hyvä vetää semmoinen turvallinen raja, niin ei siinä mitään, mun mielestä se on ihan ok. Mä oon sanonut siis, että Kiina akusta erittäin tyytyväinen, ei mun mielestä mitään vikaa, että voin suositella tätä, mä laitan linkin AliExpressiin, että jos haluatte mahdollisesti ostaa tommosen, niin ei siinä, ja kans tämmösen, jos haluatte ostaa, niin sinnekin löytyy linkki, että jos haluatte testata omia akkujanne, niin tää on ihan käytävä peli. Olen kyllä yllättynyt, että se tavallaan sain näinkin hyvän tuloksen, että kyllä mä olisin silti olettanut, että mitä tää olisi 1092 wattituntia olisi ollut niin kuin se oikee mitä olisi niin kuin täysi, ja nyt se oli jotain kuvassa näkyvän verran. Eli oikein hyvä mun mielestä, ei mitään vikaa. Mitäköhän se olisi rangena niin kuin kilometreissä, joku tyyli ehkä kilometri eroa, ettei sinänsä mitenkään merkittävä, varsinkaan ajossa, niin ei se haittaa. Mutta kiitos, että katsoit videon, nähdään seuraavassa, se on moro.